Emil, mikä tässä elämässä on lopulta tärkeintä? Vapaus. Se on tärkein asia. Siksi meilläkin on liittymät, joissa ei ole sitoutumispakkoa. Vapauden liittymät. Valitse vapaus, valitse määräajattomuus. Valitse Elisa Saunalahti ja rajaton tulevaisuus. Valitse vapaus, valitse määräajattomuus. Valitse Elisa Saunalahti ja rajaton tulevaisuus. Valitse vapaus, valitse määräajattomuus. Valitse Elisa Saunalahti. Valitse